Uskot sä, että tuolla on joku leijeri, mikä ei ole todistettavissa? No ihan varmasti on. Ja sitten sekin, että eläimillä monta aistia niillä on. Ihmisillä meillä on niin kuin 5 aistia. Plus ehkä 6. Kyllähän niitä pakko on olla lisää. Se vaan, että me ei osata käyttää niitä. Noora Karma, tervetuloa Heikelä versus maailmaa. Kiitoksia. Maagikot 2 kiertue. Joo. Sinä ja 4 muuta taikuria, maagia, mentalistia, mitä se nyt määrittää. Onpa hienoa, että joku korona keskellä tekee tällaista. No siis ihan mahtava päästä tekemään. Korona vähän niin kuin stoppasi kaikki nämä esitykset ja me tehtiin Maagikot 1 kiertue silloin just ennen koronaa, helmikuussa 2020 ja sitten alkoi korona maaliskuussa. Ja sitten tämä Maagikot 2 kiertue on siirtynyt aina muutaman kerran eteenpäin ja se on aina sitten peruttu. Eli nyt sitten vihdoinkin halleluja päästään tekemään. Erittäin hyvä. Ja. Sä vaikutat siltä, että sä taka innoissasi. Nyt kun mä en ole nähnyt Maagikot kiertuetta, niin kerrotko vähän, että mitä siellä niin oikein tapahtuu? Minkälaisia juttuja teette? No siis me kierretään ympäri Suomea, isot talot, isot salit läpi ja meitä on tällä Maagikot 2 kiertueella on minä, Pete Poskiparta ja Joni Pakanen, ketkä oli myös edellisellä kiertueella mukana. Ja sitten tänä vuonna on myös Taija Taika ja Lauri Koskinen mukana sekä sitten Jay Niemi tulee Saksasta asti, tällainen illusionisti sitten liittyy mukaan. Eli meitä on 6. Okei. Minkä tyylisiä temppuja osaat sanoa jotain sieltä, minkä voisi irrottaa? Joku esimerkki, minkälainen? Mitä sä esimerkiksi teit viimeksi? No siis viimeksi mä tein tällaisia suureellisia, isoja illuusioita, kuten leijateltiin naisia katon rajaan ja sitten ne hävisi siellä keskellä ilmaan, kun tuhka tuulee ja sitten ne ilmestyi jostain teatterin toiselta puolelta. Eli tämmöisiä tosi ihania ja karvat pystyssä, mulla oli ainakin itselläni niskakarvat pystyssä, kun mä niitä tein. Eli tämmöisiä aika suuria illuusioita. Mutta nyt sitten Jay Niemi Saksasta tulee tekemään, hän sitten vastaa enemmän näistä isommista illuusioista tällä kiertueella. Ja sitten mä ajattelin palata takaisin juurilleni ja tehdä sellaista niin kuin vähän riisuttua, siis taikuutta sellaista, niin kuin, mitä mä oon ehkä tehnyt joskus, tiedätkö, 15 vuotta sitten. Ja sitten mä oon jättänyt ne pois ohjelmistosta. Okei. Eli mä päätin nyt jotenkin, tämä korona-aika teki sitten sille, että mä haluan tehdä siitä semmoisen omasta osuudestani hyvin taiteellisen ja kaivella niitä vanhoja juttuja, niin kuin niitä ensimmäisiä juttuja, mitä mä tein silloin, kun mä aloitin taikurin uran. Mitä se meinaa niin kuin riisuttu taide? No sille ehkä niin kuin nyt jätetään pois tämmöiset isot illuusiot minun osaltani, että mä teen sitä mentalismia, mitä mä tein silloin ihan alussa ja mistä ehkä mä oon niin kuin tunnettu myös sitten. Joo. Ja sitten silloin alkuaikana oli sellainen kuin musiikkitelepatia. Eli mä luen ihmisten ajatuksia, vaikka jotain kappaletta, mitä ne ajattelee mielessään, silmät sidottuina ja mä soitan sitten pianolla. Mm-hmm. Eli mä tuun soittaa aika paljon pianoa tällä kiertueella myös ja säästän myös muita taikureita. Eli nyt on tosi paljon musiikkia taikuus niin kuin näissä omissa jutuissa ainakin mukana. Tämä oli mulle yllätys. Mä en tiennyt sitä, mutta siis sähän oot musiikin maisteri. Joo. Siis Englannissa Lontoossa lukenut piano ja laulu. Joo. Niin. Mistä lähtien? No laulu oli sivuaineena, että enemmän niin kuin musiikkiteatteri, piano ja musiikkiteatteri. Mutta mä paljon soittelin silloin ja paljon tein taikatemppuja, niin kuin piano oli paljon mukana. Ja nyt mä ajattelin siitä, kun mä olen vaan enää soitellut omaksi ilokseni ja muutama piano-oppilas on edelleen, että opetan niin kuin sivutyökseni ja sitten mulla on se talent school, missä on paljon esittäviä taiteita opetetaan. Eli siellä ihan kokonaan ohi, mutta hei, se ei ole mikään uutinen. Joo, mutta sitä mä nyt oon siis puuhastellut pari vuotta, että se on niinku semmoinen niinku toinen työ. Eli mutta joo, musiikki on tosi tärkeä asia mun elämässä ja edelleen teen sitä ja edelleen sävellen ja kirjoitan biisejä, kun on aikaa nyt vähemmän ja menen studiolle salaa välillä äänittelee omia kappaleita ja se on niinku sellainen, kukaan ei sit tiedä, se on mun iso salaisuus, ei enää, mutta joo. Siis mikä osa salaisuus tässä oli siis koko tämä pianohomma vai se, että sä oot salaa mennyt sinne studiolle? No siis kaikki oikeastaan sille, että se musiikki on niinku sellainen salainen harrastus nykyisin. Vaikka se on oikeasti mun niinku entinen ammatti ja mä oon niinku valmistunut pianon opettajaksi joskus aikoinaan, niin mä teen sitä hyvin vähän enää, mutta kuitenkin
jonkun verran. Okei. Et sit on kiva saada sekin osa-alue tavallaan niin kuin yhdistää se tähän taikuuteen. No joo. Ja sen nyt nähdään tässä Magikot kakkoskiertueella. Ai sä oot, no niin. Ne hienot flyykelit kaikissa saleissa pitää käyttää hyväksi. Ja joo. Wow. Onpa makeeta. Ootko sä sellainen ihminen nyt, kun sä meet ostarille ja siellä on se flyygeli aulassa, niin, tai jos, tekeekö tilaisuus varkaan? Kysymysmerkki. No joo, välillä. En mä ehkä Suomessa, mutta kyllä jos mä menen musiikkikauppaan tai jonnekin Fatserille, niin kyllä mä käyn vähän pimputtelemassa ja kokeilemassa eri pianoita, mutta joo, välillä esimerkiksi Espanjassa oltiin tuossa vähän aikaa sitten hotellissa ja aulassa, siellä on piano, niin kyllä mä niin kuin vähän himoitsen sitten, että pääsis soittelemaan. Mikä on bravuri? Minkä sä niin kuin soitat? Mikä lähtee niin kuin helpoiten? Että jos sä menet nyt silmät kiinni siihen pianoon eteen 2 promilles, niin mikä lähtee? Niin no ei ainakaan kissanpolkka, ei lähde, ei okay. Ikinä lähde kissanpolkka, mutta siis aika paljon lähtee. Varmaan siis tämmöiset, tiedätkö, perinteiset fyrelis ja tämän tyyppiset, joo. Ne osaa vaikka silmät kiinni soittaa, että ei tarvi hirveästi niin kuin ajatella. Mutta kyllä mä soitan paljon klassista musiikkia, että se niin kuin klassinen, kaikki Mozartit ja Beethovenit ja Bachit ja noin Chopinit ja mutta se on siis hienoa, kun joku osaa soittaa just jossain tilassa, niin kuin hotellin aula, jossa on tosi kaikusa ja näin, niin sehän on niin kuin, erittäin hieno kuulosta. On, kyllä. Mutta joo, se on semmoinen rakas harrastus ja nyt sitten otetaan se mukaan tähän kiertoon. Hyvä on. Toi on jees. Mitäs sitten, tämä itse jos tähän mentalismiin, niin se mikä mua aina mietityttää teissä, jossa on yleistä, on se, että te olette aika hyviä lukea ihmisiä. Joo. Ja miten hyvin sä osaat esimerkiksi tulkita ihmisten mikroilmeitä jossain ihan muunlaisessa tilanteessa kuin noissa show-busineksissa? No siis mä koen, että mä oon aika hyvä lukemaan ihmisiä ja ei välttämättä pelkästään mitään mikroilmeitä tai käyttäytymistä, vaan semmoista, tiedätkö, mä jotenkin tunnen, mitä se ihminen, niin kuin, mikä se ihminen on sisältä. Mä niin kuin tunnen sen ja se on tosi vaikea. Mä en tiedä, onko se intuitiota vai mitä se on, mutta mulla on semmoinen pieni 6. vaisto. Kyllä mä sen tiedän, että sellainen on olemassa. Selitäs vähän, miten sä tunnet sen ihmisen? Mä vaan niin kuin koen sen niin kuin tunnetilat ja useasti mä niin kuin siis ihan niin kuin vapaa-ajalla musta tuntuu, että mun ei tarvitse ihan hirveästi, tiedätkö, kysellä siltä kysymyksiä tai tiedätkö jotenkin udella tai mitä, että mä niin kuin jotenkin näen tai sensaan sen asian, että sillä ihmisellä on nyt jotain mielessä. Okay. Ja sitten se tunnetila myös, että tavallaan sitten mä niin kuin pystyn helpottamaan sen ihmisen esimerkiksi, jos sillä on jotain vaikea asia, mistä se haluaa kertoa, niin mä hyvin useasti pystyn sitä ehkä helpottamaan hänelle avaamalla sen aiheen jo niin kuin valmiiksi, tiedätkö? Se on tosi vaikea selittää, eikä se aina toimi, mutta hyvin useasti se toimii. Joo, on vähän tällaista ennustaja-eukko tyylistä vibaa, onko se niin? No ehkä se vähän sellainen. Ehkä, mutta siitähän tämä taikuusta mentalismi on lähtenyt, koska mä olin kiinnostunut kaikista ennustamisesta ja mulla oli tarotkortit silloin, kun mä asuin Lontoossa vielä ja sitten aina mentiin pubiin ja sitten mentiin jatkoille ja sitten mä luin kaikille tarotkortteja siellä ja jonkun olohuoneen lattialla ja et siitähän se on lähtenyt alun perin. Ja sitten mä halusin tietää, että mitä oikeasti voi ennustaa ja rupesin tutkimaan tätä mentalismia ja sitten mä tajusin, että okei, wow, tämä onkin ihan oma maailmansa. Mitä oikeasti voi ennustaa? No siis taikuri voi ennustaa ihan mitä vaan. No. Ennustaja-eukoista en ole ihan varma. Varmaan osa heistä käyttää näitä mentalistin taitoja myös, mutta tämähän siis mentalismihan ei ole mitään siis selvän näkemistä, vaan me luodaan niin kuin illuusio siitä selvän näkemisestä ja siinä käytetään sitten erilaisia tekniikoita. Niin, show-businessta. Se on viihdettä. Kyllä. Joo, sä oot kuitenkin, en mä tiedä, me ollaan tunnettu tyyli ehkä 10 vuotta tai mun mielestä kauan siitä on. Mä oon sun tempuissa ollut mukanakin. Mistä tässä? No siis sä et muista, mutta esimerkiksi tuolla jäähallissa. Sehän oli hei aika hieno. Niin oli. Jääkiekko toi liigan ennustus. Kyllä, siis tulokset, pelitulosten ennustaminen. Loppuottelut. Niin. Ja se oli 6 peliä.
Ja sitten se roikkui se ennustus siellä viikon siellä katossa. Ja siinä oli semmoinen kamera, 24/7 kamera. Ja ihmiset pystyi seuraamaan sitä netissä, että kukaan ei vaan käpelöi. Ja sitten hifkiläiset pelasi siellä. Joo, mä olin siellä juontamassa silloin. Niin. Ja tosiaan me tehtiin 2 otteeseen. Se ensin mentiin sinne ja yleisön läsnä ollessa ne laitettiin sinne laatikkoon. Lasikuutioon, tuollaiseen läpinäkyvään laatikkoon ja sitten se otettiin alas ja humpsis. Ne olikin oikein. Ja siellä oli sitten sinetöity kirjakuori ja allekirjoitukset ja kaikki. Joo, sitten viikko sen jälkeen se tuli alas sieltä, apattiin. Kyllä, mutta onks... Mä oon tuossa ollut mukaan, mä muistan, että jossain tapahtumissa, missä sä oot ollut, niin ällistyttäviä juttuja. Esimerkiksi sellaisenkin muistan, missä Kimma oli tällaisen tuolin selkänojalla sillä lailla, että sen tuolin selkänoja oli tyyliin sen ehkä olkapäillä tai jotain, ja sitten se makasi siinä. Hypnoosi, joo kyllä. Hypnotisoitiin ja sitten hänet laitettiin makaamaan tuolien päälle, ja se tuoli jalkoi alta pois. Mä oon ymmärtänyt, että sä teet esimerkiksi tällaisia firmakeikkoja, että sä opetat ihmisille perustrikkejä, millä ne pystyy jossain just tällaisissa illaistujaisissa tekemään vaikutuksen muihin, niin sulta voi ostaa tällaisen niin koulutuspäivän tavallaan siihen, että jos ryhmällä halutaan, niin miten kauan pitäisi treenaa, että mä saisin jonkun makaamaan tuossa? Siis, koska se rikkihan on siinä, että miten sä teet sen uskottavasti ja miten sä häivytät sen epäilyksen siitä. Niin. No sehän perustuu hypnoosiin. Toki siinä on sitten semmoinen myös semmoinen temppu taustalla, että se hypnoosi on turvallinen, että mä turvaan sen henkilön niin että siinä ei tapahdu mitään. Tiedätkö, jos sä kaatelet ihmisiä, niin sulla pitää olla varmuus, että hänelle ei niin kuin tapahdu mitään. Joo. Mutta siis en mä tiedä, tollainen varmaan, no mä kävin itse jotain hypnoosikursseja silloin Lontoossa NLP-opistolla ja sitten pikkuhiljaa otin niitä kaikkein parhaimpia tekniikoita, mitkä toimii lavalla, semmoiset nopeimmat hypnoositekniikat. Ja sitten mä oon oikeastaan noi temput on sille, että ei ne ole ikinä valmiita, että niitä voi vaan harjoitella, tiedätkö, vuosikaupalla ja ne koko ajan vähän muuttuu ja kehittyy ja sit sä hiffaat jotain jossain esityksessä, että tää toimikin tälle, jos sä teet jotain eri tavalla tai että se on niin interaktiivista, että sitten tavallaan ne temput elää joka kerta. Että jokainen kerta on vähän erilainen. Miten helppo sua on jymäyttää, että jos tuosta random taikurin Martti Vannas tulee ja tekee sulla kyllä lähitakatempun, niin miten helposti sä näet sen, että okei, mä tiedän mitä sä teet? No ei ole siis tosi helppo jymäyttää, varsinkin kaikki tällaiset korttitemput ja tämän tyyppistä, koska mä itse teen niitä aika vähän. Että sitten mä en välttämättä ole aina ihan varma, että missä mennään. Voin miettiä, että okei, tässä voi olla tämä ja tämä vaihtoehtoja, mutta eihän toki välttämättä tiedä ikinä tai aina, että mikä se on se salaisuus. Ja hyvä niin, se on just. Mun mielestä se kuuluu olla, että sitä ei tarvitse liikaa spekuloida, vaan nauttia siitä, että taikuus tapahtui ja sitä ei voi selittää. Joo, toi on ihan totta. Sä toit messissä tällaisen korttipakan. Joo. Ja mä ajattelin, että haluatko tehdä jonkun yksinkertaisen asian? Yksinkertainen asia? Niin. Joo, mähän teen tosi vähän korttitemppuja, mutta tehdään korteilla silti tänään. Tehdään vaan, kun me ollaan tässä istuvalteen. Niin. Tehdään joku sellainen, eli sä puhuit vähän mikroilmeistä. Mm-hmm. Ja nyt voisi tehdä silleen, että mä annan vaikka puolet pakasta sulle. Okei. Okay. Tehdään tää yhdessä. Sä saat kans vähän kokeilla, että miten niitä mikroilmeitä luetaan. Okei? Okay? Ai, jännittävää. Joo, eli mä luen sun ja sä luet mun. Tehdään näin. Kumman sä haluat, siis puolet ja puolet? Se, missä on S päällä, niin anna se. Okei, ota se. Noniin, hyvä. Nyt sitten tehdään sellainen juttu, että valitset sieltä yhden kortin. Mm-hmm. Semmoinen kortti, mikä susta tuntuu nyt hyvälle. Ja sitten kun sä oot valinnut sen yhden kortin, niin sit otat sen sieltä pois sieltä pakasta. Ja mä teen samoin. Mä valitsen yhden kortin täältä itselleni. Mm-hmm. Mä valitsin jo. Mä otan vähän nyt, otanko mä helpon vai vaikean? Sä saat päättää. Haluatko, että mä otan helpon kortin vai vaikean kortin? Vaikea kortti. Vaikea, okei. Vai onko se vaikea mulle sitten? Joo. Mitä se tarkoittaa? No mä otan tollasen. Tää on vähän tämmönen erikoinen. Joo. Noniin, hyvä. Nyt mä vaikka katson muualle ja sä voit näyttää sen sun oman korttisi kameralle ja sit sä katot muualle ja mä näytän oman korttini kameralle. Yes. Tehdään sille. Okay, Noniin, mä katson silloin pois. Hyvä. Tässä on korttini.
Okei, onko se pois nyt? On. Hyvä. No niin, sä voit katsoa nyt silmät kiinni. Mä näytän Joo. myös tämän oman korttini sitten kameralle. Näin, hyvä. Yes. Nyt Okei. tehdään sitten silleen, että vaihdetaan nämä kortit, mutta ei saa katsoa, mikä se kortti on. Ei varmaan. No niin. Älä katso. Ja laitat sen jonnekin sinne, nyt ihan oikeasti silleen, että älä katso, mutta laitat sen jonnekin sinne väliin, tiedät sä. Näin. Okay. Eikä mitään huijausta. Ja sä muistat sen kortin, oman korttisi, minkä sä valitsit. Ehkä, joo, kyllä. Ehkä. No kamera muistaa. Joo. Siksi me näytettiin se. No niin, eli se on jossain. Nyt sitten sekoitellaan ne kortit. Eli mulla on sun kortti ja sulla on mun kortti, eikö näin? Joo. Sekoitellaan nämä vaan. Sekoitat vaan. Just Mutta sille, ethän että sit voi enää tietää, mikä se on. ei voikaan. Ja tämä on tämä pointti, että mä en oikeasti voi tietää, mikä se sun kortti on, etkä säkään voi. Kato, ehkä sä huijasit, sä yritit laittaa se jonnekin silleen, tiedätkö, kolmanneksi alimmaiseksi tai jotain sellaista. Eikö niin? No, Niin. Eli en tää on nyt myönnä, aika reilu mutta peli. Hyvä on. Onko sille, että sä tykkäät myös pelata uhkapelejä ja pokereita? Joo, mulla on vähän sitäkin vikaa joskus. Joo. No samoin. Mm-hmm. Ja nyt tämä onkin hyvä harjoitus sit sulle, että opit lukemaan vaikka pokeripöydässä sen toisen niin kuin ilmeitä. Just näin, Et se on tässä tavoitteena. Joo, mutta nyt meillä on vain yksi kortti, ei tarvitse koko kättä arvata. Ja nyt sitten katselet niitä kortteja ja yrität vähän silleen, tiedätkö, semmoista intuitiivista fiilistä saada musta, että minkähänlaisen kortin mä olisin voinut valita, olisiko se ollut musta tai punainen. Ja vähän niin kuin fiilistele, että millainen tyyppi mä niin kuin oon. Ja mä teen samoin susta. Ihan rauhas vaan katsellaan näitä kortteja. Joo. No mä oon nyt katsellut aika monta korttia. Tuleeko mistään sellaista fiilistä? Tuleeko mistään sellaista fiilistä, että tämä voisi olla No ei kyllä tuu, mutta joo. Mitäköhän mä nyt sitten? No nyt sä voit vähän kysellä multa. Tehdä sille, että sä voit ensimmäisenä ottaa kopin tästä. Eli katselet mun ilmeitä ja kysyt vaikka multa, että onko se musta vai punainen. Musta vai punainen? Kumpi se on? No, mitäs mun ilme kertoisi? Ihan maaton sanoa, mutta veikkaat, että se on punainen. Okei, ilmeisesti no mitä? ei ole. Luuletko sä, että se olisi kuva vai numerokortti? Mitä sä luulet? Minkä mä olisin valinnut? Ehkä sä oot hämäykseksi, kun sä sanoit, että se on vaikea, niin se on numerokortti silloin. Okei. Näin mä arvelisin. Joo, no sitten numeroista, että mikähän numero se voisi olla? Mitä sä luulisit, että mä valitsisin? Mikä olisi semmoinen niin kuin vaikea? Nyt on paha. Ja se mun kortti on pakko olla siellä, että sulla on vaan nyt puolet pakasta, että ei edes koko pakkaa. Tämä on niin kuin periaatteessa helppo. Joo. Mä veikkaan siis, se on joku hämäyksen vuoksi joku niin kuin 5 tyyliin. Ai jaa, aika jännä. Joo. Eli mikä sun viimeinen, otat sieltä nyt sen kortin, mitä sä luulet, että mä oon valinnut, ja sitten pistät sen väärinpäin siihen pöydälle. Okei. Noniin, onko tämä sun viimeinen valinta? Mä tiedä. Tää on aika riskaa peli. Okei, noniin. Joo. Katsotaan, mitä täällä on. Okei. Mietit sitä sun korttia, onko se musta vai punainen. Nyt mä näytän, miten tämä oikeasti menee. Joo. Yrität vaan rentouttaa kasvot. No. Onko se musta vai punainen kortti? Musta vai punainen kortti? Punainen, kiitos. En mä sanonut mitään. Sä teit tälleen. Okei, sä odotit sitä punaista. Mä sanoin musta vai punainen. Sä odotit sitä punaista ja sun, tiedätkö, sä niin kuin leuka oli valmiina, tiedätkö, jännittämässä silleen, että kohta se sanoo se punainen. Se on mun kortti. Punainen se on ehdottomasti. Se voi olla numerokortti, se voi olla kuvakortti. Katso mua, punainen, numerokortti, vai kuvakortti? No ei varmasti ole. Eli se on numerokortti. Mä olen aivan varma, että se on numerokortti. Mm-hmm. Kiitos. Mä toivon, että kamera niin kuin ikuistaa nämä sun ilmeet. Okei, mä yritän olla siis siis ilmeetön. Hidastetusti kaikki. No niin, eli se on punainen numerokortti. Hertta, ruutu. Hertta. Jos sä olisit itses nähnyt äsken, sun silmämunat on tälleen. En mä tehnyt mitään. Mä uskon, että Pauli näki. Sä oot tälleen. Kameramiehet nauraa, kun nämä on niin kuin lähäreinä ikuistettu. Okei, mä sanoin, että tämä on hertta. Nyt se voi olla ihan mikä vaan hertta. Ootas, mä katson, mitäs mulla on täällä numeroita. On täällä muutamia hertta. Okei, mä lasken S-stä. S on 1. Katso mua. 1, 2, 3,
4. Ei ole 4, yrität huijata. Yritti. Oikein yritti, ei ole 4, unohda 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Tiedätkö mitä? Mm-hmm. Mä sanoisin niin, 6 sä olit jotenkin heräävän oloinen. Mm. Sä olit niinku, tää on mun valittu kortti, 6 sä jotenkin niinku heräsit ja ajattelit sitä asiaa, mutta mä en usko, että se on kuitenkaan 6. Joo. Siitä ylemmäs ilme rupesi tuimentumaan. Eli se on vähän niin kuin 6. Kerro, no mä nyt voin kertoa sen oman korttini ensin. Okei, mä uskon, että tämä on sun kortti ja sä luulet, että tämä on mun kortti. No, paras arvaus. Ei mitään tietoa. Joo. No mun kortti oli ristikymppi. Okei, nyt mä valitsin väärän. Valitsit sä väärän? Saanko mä kääntää? Joo. Joo. Hertta Vitonen. Hertta Vitosen mä valitsin. Mutta se on melkein niin kuin ristikymppi. Melkein. Joo. Noniin. Mä sanoin sulle, että sä mietit jotain siinä 6 kohdalla. Joo. Ja sit sun ilme tuiveni koko ajan. Kaikki muu sitä ennen oli tosi helppoa, hertat ja numerot ja muut. Kyllä. Minkä kortin sä valitsit aikaisemmin? Hertta 9. Hertta 9. Joo. Eli sehän on vähän niin kuin 6, eikö se ole? On se vähän niin kuin 6. Mutta se ei ollut 6. Se on Hertta 9. Se on Hertta 9. Joo. Hei, wow. Näin nämä toimii. Ja nyt no ei näköjään mulla. Ja sit katsot hidastettuna itsesi. Se on niinku ihan todella helppoa. Siitä voi ottaa mä jään kiinni. Joo. Niin. Mä oon pahallani. Tällaista käy väliin mulle. Sellaista se on. Mut miten helppo tuossa on, niinku, jos ajatellaan nyt ilmeiden lukua, riippumatta siitä, miten paljon sä äsken oikeasti poimit mun ilmeistä. Ehkä mun ilmeistä varmaan poimittavissa aika paljon. Oli tosi paljon. Okei. Okay. Helppo. Mutta jos mä haluaisin nyt niinku kusettaa, niin miten se onnistuu? No siis monihan kusettaa ja yrittää tavallaan pilata sen niinku tempun. Mutta esimerkiksi niinku esityksissä mä oon niinku aika tarkka, kenet mä valitsen sieltä yleisöjoukosta, että joistakin huokuu se, että nehän on niinku, anteeksi, mutta siis niinku mulkeroita, että ne haluaa tehdä kaikkensa, että se niinku menisi pilalle. Niin mä oon aika hyvä sit välttelemään. Varmaan aika moni muukin taikuri niinku löytää ne sieltä yleisöstä, että don't take him. Joo, se on totta. Että kyllä yleensä sit ihmiset haluaa olla mukana siinä ja sitten toki jos ne joutuu lavalle tai pääsee lavalle, niin sittenhän se on vähän sellainen niinku jännittävä tilanne, että sit ne on niinku aika vietävissä myös siinä kohtaa. Niin. Mutta sä et kyllä mun mielestä sä et yrittänyt äsken kusettaa, että sä olit hyvin rehellisen oloinen. No niin. Niin. No, sitä on ilmassa välillä, kun ei osaa olla epärehellinen. Niin. Se vaan, jos ajatellaan pokeritilannetta, pelataan live-pokeria, niin se on kuitenkin aika monelle pelaajalle, jotka on tottunut internetissä pelaamaan, niin kun istutaan siinä läsnä, siinä on 9 tai 10 ihmistä sen pöydän ympärillä, ja sit sulla saattaa olla se sun turnaus siinä linjalla, että sä oot istunut nyt 2 päivää siinä huoneessa, ja sit siinä on se tilanne. Joo. Niin se on yksinkertaisesti siis, vaikka kuinka yrität olla samanlainen joka kerta, kun sä teet sen, mutta kyllä niistä oikeasti niistä telleistä, niin se on jäätävän, minkä määrä varmaan itsekin antaa ulos informaatio. Siis mulla on ihan loistava pokerikertomus mun ensimmäisestä turnauksesta. Mä menin Ai säkin pelaat pokeria? Joo, no niin. Välillä vähemmän nykyisin, mutta siitä on jo vuosia varmaan siis. Mitä siitä olisi? 6 vuotta, 7 vuotta jotain sellaista. Menin Ahvenanmaalle Puffin tällaiseen turnaukseen. Ja siellähän oli siis, mä en muista oliko siellä siis Euroopasta, en tiedä oliko se maailmanmestaruus, Euroopan mestaruus, joku tällainen, tiedätkö, Puffin turnaus se oli. Ja se oli mun ensimmäinen niin kuin pokeriturnaus. Ja sitten mä menin siihen mukaan. En osannut pelata pokeria. Mä oon niin kuin aikaisemmin vaan pelannut, tiedä, että se tulitikuilla tai... että sekin niin rahalla. Välillä, joo. En ollut ikinä rahasta pelannut. Joo. Ja sitten säännötkin oli vähän sitten semmoista niin kuin kotikotoiset, että niin kuin, meillä on ollut vähän omat säännöt. Että mä en niin kuin sit välttämättä tiennyt kaikkea, että miten tämä nyt sitten menee. Okay. Ja sitten mä menin kuitenkin siihen turnaukseen mukaan ja sitten kun siinä on aina screenit, niin siellä sitten oli ne nimet, kuka pelaa missäkin pöydässä. No sitten mä etsin niin kuin oman pöytäni ja siinä oli se
en muista monta ukkoa, niitä nyt on 9 ukkoa siinä pöydän ympärillä. Joo. Ei saatana, eikä, saaks vaihtaa pöytää? Ne oli kaikki silleen, ei, Noora ei tule tähän näin. Ja sitten mä otan, okei. Ja siis mähän en oikeasti osannut pelata ollenkaan. Sitten mä olin ihan silleen, että mä nyt vaan menen tähän ja istun alas. Ja sitten se jakaja istui siinä mun vieressä ja sitten mun täytyy kysyä koko ajan sieltä, että mites, että onks niinku että mitäs nyt niinku tapahtuu. Kato, kun siis mä en oikeasti tiennyt. Joo. Ja sitten mä kysyin että jossain kohtaa, että onko tämä niinku parempi käsi kuin tämä, että kumpi niinku pitäisi tehdä ja näin. Sitten kaikki katsoo siis oikeasti, ne oli ihan niinku hämmentyneinä, että oikeasti tämä on niin hirveä bluffaa ja huijari, koska ei kukaan tule pokeripöytään ennen niin kuin tiedät, se ei osaa pelata. Joo. Ja sittenhän mä käytin sitä hyväkseni koko turnauksen ajan, että mä pelasin, en tajunnut mistään, mitä mä opin koko aika uusia juttuja, valehtelin ihan 2 päivää mä valehtelin. Joo. Ja siellä oli siis monta sataa osanottajaa ja mä olin joku ehkä 40 jotain. Joo. 42 ehkä, en aika muista tarkkaan. Joo, pääsit mutta mähän rahoille? hävisin, koska mä laitoin kaikki rahat, koska mun piti seuraava, kun mä en tajunnut, että siinä menee niin monta päivää. Mä oon 2 päivää jo istun siinä pöydässä, mutta eikö tää niinku ikinä lopu, tiedätkö? Mä voitan koko aika paljon rahaa ja tai nappuloita ja sit ihmiset vaan niinku, ne ei uskaltanut ikinä, jos mä sanoin, että okei, nämä kortit, kukaan ei ikinä lähtenyt, tiedätkö, siihen mukaan. Joo. Aivan vietävissä. Ja mä en oikeasti osannut pelata ollenkaan. No, sit laiva lähtee ja sit mulla oli niinku se paluulippu kotiin seuraavana päivänä. Mä en niinku enää pysty jäämään tänne 3. päivät. Mulla on pienet lapset kotona ja tiedätkö, hoitaja pitää päästää kotiin. Ja sit mä tietysti pistin kaikki vaan, no niin, nyt mä lähden, heippa, juoksin laivaa. Mutta se oli ihan mieletön, että tälleenkin voi huijata. Se luovuttaa vähän niin kuin pakolla sen turnauksen. Olisitko voittanut sen sitten ilmoista? No siis olisin mä päässyt paljon pidemmälle. Mulla oli siis niinku isoja pinoja niitä nappuloita siellä. Niin, mutta se oli ihan mieletön, koska mä olin niinku tosi rehellinen, mutta ne luulivat, että mä huijaan. Joo. Mä olin tosi rehellinen, mutta sitten vähän rupesin huijaa, kun mä tajusin sen. No aivan, okei. Okay. Mutta tuossa se on just, että sehän oikeasti vaan jännittää sit, kun se on se, ihminen kokee investoineensa siihen aika paljon, jos sä oot istunut tosiaan siinä huoneessa aika pitkään. Ja sitten siinä on kuitenkin niinku ihan merkittäviä rahoja tuon kokoisissa turnauksissa, mitä sä voit voittaa niistä, niin kyllä se alkaa jännittää. Olisi aika väsynyttä porukkaa, tiedätkö? Se oli jotenkin silleen, että ja mä olin kanssa silleen, että miten tässä voi kestää näin pitkään? Joo, se kestää. Se ei lopu. Joo, mutta se oli se ensikosketus pokeriturnauksissa, se oli hauska. Kyllä. Sitten, joo. Mutta lähinnä toi niinku ihmisten lukeminen. Et mä oon kiinnittänyt tuossa pelitilanteessa siihen huomiota, että jos sä haluat peittää itse, niin kuin et sua ei lueta, niin kaikista kätevin keino on yrittää vaan aktiivisesti lukea sitä toista. Joo. Koska silloin sä et anna hirveästi ulos, koska jos mä yritän niin kuin koko ajan katsoa vaan sua. Ja se toiselle ihmiselle, niin mä oon huomannut, että se on aika jäätävä juttu. Että se rupeaa sitten sen jälkeen, niin kuin, me ollaan ihmiset vähän erilaisia tai erikoisia. Joo. Mehän ruvetaan peittää kaikkea. Joo. Kyllä siis mä muistan se pokeripöydässäkin, ne oli hyvin totista torvensoittajaa, että ei ne hirveästi mitään antanut. Ihan mä juttelin kaikille. Mitäs tästä nyt pitäisi tehdä? Mikä vähän niin kuin hämää myös muita. On erittäin kiva jäätävää. Kiusata. Erittäin jäätävää, jos ajatellaan, että sä kuitenkin niin tunnettu taikurinnan mentalistinen ja näin, niin, ja korttipakan kanssa nähty joka paikassa, niin olisi itsellekin jäätävä. Niin. Ja se olisi tosiaan naurattaisi nuo kaikki jutut, että ai kumpi oli parempi käsi, niin sä et varmaan tiedä. Mä olin oikeasti tosi rehellinen. Mä en tiennyt. Tiesin, mutta halusin varmistaa. Kyllä. Joo. No mitäs hei, sä oot kuitenkin Suomessa tehnyt, mitä mä sanon, sä oot isoin nimi tässä bisneksessä Suomessa. Kiitos. No, eikä se on fakta. Ei sinänsä ole kohteliaisuus. Lähinnä vaan, että niin se on. Ja sä oot tehnyt kuitenkin, ehkä se on mulle vähän värittynyt, kun mä oon ollut muutamissa mukana tai nähnyt sitä, mutta sä oot tehnyt niin kuin isoja temppuja. No onko sulla tuolla alalla jotain sellaista vielä, mitä sä oot tehnyt, mikä olisi niin kuin makea? Siis mullahan oli semmoinen Mentalisti Noora Karma-ohjelma pyöri silloin 6 vuotta, onko siitä jo niin pitkä aika Maikkarilla. Joo. Ja sen jälkeen sitten oli kaiken näköisiä ideoita TV-ohjelmille ja yksi oli sellainen, että lähdetään niin kuin maailmalle ja tutustutaan, tiedätkö, niin kuin taikuuden kulttuuriin ja historiaan paikallisesti ja koetaan se oikea taikuus, tiedätkö, intialaiset fakirit ja
Afrikan voodoo-ihmiset ja Lapin shamanit. Ja sitten opitaan siitä kulttuurista, eletään niiden ihmisten kanssa siinä oikeassa taikuudessa, missä he elävät ja taikauskossa. Ja sitten tehdään aina siihen liittyen jotain niin kuin temppuja, kuten tiedätkö, intialainen köysitemppu, tämä legenda, missä poika kiipeää, köysi nousee korista kohti taivaita ja mies soittaa taikahuilua ja sitten poika kiipeää ylös köyttä ja sitten se tippuu kaikki ruumiin osat sieltä maahan ja sitten laitetaan kaikki ne osat sinne koriin ja sitten tehdään simsalabim ja sitten se poika tuleekin elävänä sieltä korista. Niin mä en ole ikinä kuullut tällaista. Okei, no se on siis tämmöinen oikein klassinen legendatemppu. Ja siis musta olisi ihana, mä oon kirjoittanut kirjan tästä aiheesta, semmoinen kuin Aikoja taikoja. Se Sanoma Pro julkaisi, mitähän siitäkin olisi aika monta vuotta varmasti, 8 vuotta sitten. Ja tosi mielenkiintoisia tarinoita. Ja mä haluaisin päästä tekemään matkaohjelmaa, missä taikuus ja luonto ja se oikea niin kuin taikausko on niin kuin läsnä. Ja tutustutaan siihen. Se olisi mun niin kuin unelma. Matkaohjelma. Ja tätä jossain kohtaa mä menin Englantiin asti tästä keskustelemaan tuon National Geographicin kanavien kanssa, mutta se ei sitten saanut oikein tulta alleen, koska se on kuitenkin taikuutta ja se ei ole luonnollista kuitenkaan, että siinä se vähän ehkä sitten ei ollut sille kanavalle niin kuin oikea. Mutta se olisi niin kuin unelma, joo. Joo, Nat Geo, niin se enemmän keskitytään niihin nätteihin maisemiin, mutta miksei sitäkin voisi yhdistää tuohon, että Niin. Eli jos löytyisi sellainen kanava, joka haluaisi tehdä tuollaisen. Nyt vaan tietysti matkustushommat on, mitä on tällä hetkellä ja on tiettyjä rajoituksia, niin sitten kanssa sellainen. Mutta olisi kyllä makea tuollainen, tiedätkö, kun kokit tekee paljon että ne menee jonnekin ja sitten tapaa toisen kokin ja sitten tehdään jotain yhdessä tai erikseen tai kisataan tai mitä ikinä onkaan. Jauhetaan jotain, niin siis sellainen, siinä mielessä voisin kuvitella, että tuollainen voisi toimia. Jos esimerkiksi menisi tapaamaan. No en mä tiedä, jotkut shamaanit ja noin, niin se voisi olla aika vaikuttavaa. Joo, voodoo-uskonto, ihan uskomattomia juttuja, että nehän elää sitä, se on heidän maailmansa ja se on siis tosi mielenkiintoinen maailma ja se on mun unelma, että soittoa vaan. Terveisiä. Terkkuja kaikille. Joo. Miten toi taikausko, niin nyt kun tämä on kuitenkin sulle, tämä on ammattitaitoa, tämä on nimenomaan viihdeteollisuutta, showbusinessta, noissa tempuissa on tavallaan tietty logiikka, missä vaiheessa se siirretään, onko se nyt sitten epäilyksen siirtäminen suomeksi käännettynä, niin tällainen shamanismi ja taikausko oikeasti, esimerkiksi Aasiassa, niin kiinalaiset pelkää kuollakseen numero 4. Siis 4, hotellissa ei ole 4. kerrosta ja numero 4 loistaa poissaolollaan, eli joka paikasta. Niin, uskot sä, että sillä, että ihmiset uskoo tästä voodoot ja muut, että tuolla on joku sellainen leijeri, mitä me ihmiset kosketetaan, mikä ei ole todistettavissa laboratorio-olosuhteissa? No ihan varmasti on. Kyllä mä uskon. Tässä siis maailman kaikkeudessa on niin monta eri leijeriä, että me ei voida, tiedätkö, pystyä tietämään kaikesta. Ja sitten sekin, että niin kuin eläimillä monta aistia niillä on. Ja ihmisillä meillä on niin kuin 5 aistia plus ehkä 6, niin kyllähän niitä pakko on olla lisää, tiedätkö? Että se vaan, että me ei osata käyttää niitä. Mä uskon kyllä siihen, että on semmoinen toinen tietoisuus tuolla ja en tiedä. Niin. Uskot sä? Joo. En mä tiedä, mitä se on. Mutta energialeveleitä ja sellaisia. Niin ja sitten tuollainen niin kuin ihmisten tietoisuus, joku sellainen kollektiivinen tietoisuus. Niin kuin, siis tiedätkö, kun tsunami tapahtui silloin 2004, niin en mä tiedä, ehkä se on joku, tiedätkö, mediakin toitottaa yhtä sanaa ja sitten siitä tulee kollektiivinen tietoisuus, mutta mä jotenkin väittäisin, että ihmisillä on kuitenkin tuollainen niin kuin kyky. On ihan varmasti. Johonkin se, mutta ihan mahdotonta määritellä, mikä se on. Niin, ja sitten välillä on sille, että ne aistithan on vähän sellaiset, että jos sä olet niin kuin kiinni ja lukossa ja sä et niin kuin päästä mitään lähelle, niin sittenhän ne ei ole herkkinä ne aistit. Joo. Niin kuin, varsinkin jos puhutaan nyt jostain 6. aistista. Että sun pitää olla niin kuin avoin sille, tiedätkö? Sun pitää olla avoin sille, että sä päästät ne niin kuin lähelle ja huomaat ne asiat. Joo. Ja niin kuin sama esimerkiksi intuitiossa.
että sehän on niin kuin jotenkin tosi aliarvostettu asia se intuitio, että se on kuitenkin semmoinen kehollinen tunne myös ja aika vahva. Ja aika useasti monessa asiassa se ensimmäinen semmoinen pieni vaisto tai aistimus jostain asiasta, sehän on sitten, tiedätkö, tulee vastaan jossain kohtaa ja todeta, että olisi pitänyt kuunnella sitä. Onko se nyt sitten sydämen ääni vai mikä se on intuitio. Niin kyllä mä niin kuin uskon, että kaikki niin kuin pystyy vaistoamaan se, jos sille on vaan niin kuin avoin eri energioita. Ja sitten on niin kuin lauluntekijöitä, niin kuin itsekin olet, jonka me ollaan nyt opittu tästä keskustelua aikana, tai mä en nyt tiedä sitä, mutta niin on sellaisia, jotka sanoo, että joo, mä sulin silmät ja sitten se teksti oli siinä. Joo. Mä vaan kirjasin sen ylös, mitä mulla tuli mieleen. Että mä heräsin niin kuin keskellä yötä. Joo. Että vähän niin kuin tuoda ne asiat tarjottimella jopa niin kuin valmiina. Onko sulla käynyt mitään tuollaista niin kuin yliluonnollista, että tuleeko mieleen joku tommonen, missä sulla olisi käynyt noin, että selittämättä sulle on tarjolla joku asia? No varmaan semmoisia pieniä asioita, mitkä ei ole nyt niin kuin muuttanut elämää isommin, mutta sitten semmoiset niin kuin jotkut vaikka joku uusi projekti. Esimerkiksi mä oon niin kuin miettinyt, mitä mä niin kuin, että mä oon nyt vähän silleen, että mun pitäisi keksiä nyt jotain uutta tai mikä se niin kuin on. Ja sitten se ei vaan niin kuin tuu. On niin kuin semmoinen jumitila. Joo. Ja sitten yhtäkkiä se saattaa tulla, tiedät sä jossain tiedät sä Haapajärven keskellä metsää. Joo. Semmoinen tiedät, pumping, ei hitto, ihan loistava, nythän mä niin kuin teen tämän. Ja sitten tiedät sä, kun se on se energia, ja se on semmoinen, tiedät sä vaan, että näinhän tämä menee. Siis oikein semmoinen niin kuin valaistuminen tavallaan. Joo. Että sitä ei niin kuin tarvitse pakottaa, se niin kuin tulee ja sitä pitää pystyä tavallaan niin kuin odottamaan ja jaksaa odottaa. Että nykyisin mä en enää stressaa, mä aina että se tapahtuu, se järjestyy sitten, kun on, se selkenee sitten, kun on sen aika. Ja siinä on aina käynyt silleen. Ja sitten sen jälkeen, kun se on niin kuin tullut se valaistuminen, mä koen sen niin sen jälkeen kaikki on niin kuin helppoa. Kaikki tulee vähän niin kuin tarjottimella ja helposti sulle ja sun ei tarvitse niin kuin tehdä sen, ettei ihan hirveästi. Totta kai pitää tehdä töitä, mutta sille, että niin kuin se on helppoa ja stressitöntä ja semmoista niin kuin vapaata ja luonnollista se niin kuin toimiminen. Ja asiat tapahtuu tosi hyvällä niin kuin sykkeellä. Esimerkiksi kun mä päätin ryhtyä taikuriksi, se tapahtui Finnairin lennolla Lontooseen, siis vuonna 1 ja 2. Ja sitten mä mietin sille, että mä olin tiedätkö, yliopiston jälkeen, oli vähän semmoinen niin kuin jumitila, että mitä, eikö mä olin vielä koulussa silloin jo. Sitten mä olin, että jotenkin, että mitä, että mä haluan vähän jotain muutosta elämään ja mitä, niin kuin, jotenkin niin kuin hain jotain uutta juttua. Sitten mä kattelin niitä pilviä siinä ja mä mietin, että olisikohan stunt woman, niin kuin se olisi hyvä, että naisia ei ole ihan hirveästi tässä niin kuin hommissa, että se olisi niin kuin hyvä markkinarakas. Mä että en mä pysty olemaan, että korkean paikan kammoja, en mä, ei sit tule mitään. Ja sitten mä olin silleen, taikuri. Ja siis en mä ikinä ajatellut, että musta tulisi taikuri. Mutta sitten yhtäkkiä se tuli se valaistuminen jälleen, ching! Ja sitten mä olin silleen, siis tämähän on niinku maailman paras juttu. Että miksi mä en tätä aikaisemmin ajatellut. Siinä tiedätkö, se yhdistyy kaikki asiat, mistä mä oon ollut aina kiinnostunut. Tiedätkö, musiikki, teatteri, siis tiedätkö, selvän näkee, tai siis ennustaminen, psykologia, kaikki tällaiset jutut. Ja sen jälkeen kaikki hyvin nopeasti, niin kuin, ei mennyt kuin vuosi, niin mä olin jo Pariisissa Rolls-Roycelle esiintymässä. Tosi nopeasti. Ja ne asiat tapahtuu sitten, kun se energiatasot on kohdillaan. Ja niitä ei niinku tarvitse pakottaa. Jos niitä väkisin etsii, niin ei sitten tule mitään. Joo. Ja mä oon niinku lopettanut se etsimisen, että nyt ehkä niinku sille iän myötä, että ei stressaa. Kyllä. Että se tapahtuu. Ja nyt taas on uusi, mä lähden Espanjan alkuvuodesta ja se oli myös nyt korona-aikaan, että mä vaan niinku tuli taas se bling, ei hitto, nyt me lähdetään. Tiedätkö, että nyt mä pistän sen Talent Schoolin koulun pystyy sinne ja tiedätkö, mitä mä tänne jään kärsimään tästä räntäsateesta. Mutta sitten sä helmikuussa kuitenkin, helmikuussa olet täällä sitten. No siis joo, mä lähden, siis se avautuu 28. helmikuuta Espanjassa tämä koulu, eli sitten heti kiertueen jälkeen mä hyppään autoon perheen kanssa ja lähdetään ajamaan sitten. Ollaan kevät sitten siellä Espanjassa. Ja... Kuulostaa hirveältä. Niin, eikö se ole ihan kauhea? On. Hirveä. Okei, aika mielenkiintoista. Eli tolla tavalla, kun tämähän on ihmisille klassisesti aika vaikeaa, että on paljon ihmisiä, jotka ne elää tosi niillä ei vaan tuu tuota fiilistä, että mitä mä haluaisin tehdä. Ja sitten ne on jossain vähän sellaisessa duunissa, että okei, tämä nyt on ihan ok, mutta
toihan niin kuin kadehdittava ominaisuus, jos niitä tulee tolla tavalla ja naps ja sitten tehdään ja nautitaan siitä, kun mennään. Joo. On paljon ihmisiä, jotka ei niin kuin pysty tuohon tai se ei koskaan manifestoidu. Siis se on niin kuin kyllä sille, että nythän sitä elämää pitää elää tänään, ei niin kuin 10 vuoden päästä, koska sitä ei välttämättä ole sitä 10 vuotta. Et mun mielestä tosi tärkeää, että tekee sellaisia asioita, mitkä tuo itselleen semmoista niin kuin hyvää energiaa ja hyvää fiilistä. Ja pitää uskaltaa. Musta tuntuu, että mä oon niin kuin 10 vuoden välein pistänyt elämäni aina uusiksi ja on vaihtunut maat ja miehet ja ammatit ja kaikki on aina sitten next. Mutta sitten niin kuin, mä oon pysynyt tosi onnellisena silleen, että kuitenkin tämähän on niin kuin mun elämä. Tätähän pitää elää niin kuin itselle. Hei, kerro siitä, kun mä luin, että sä kerran sä olit Dubaissa mies kanssa ja sitten sä tulit raskaaksi. Niin. Ja sitten sun piti jotenkin selittää itse ulos sieltä, kun sä ette ollut naimisissa. niin. Joo, siis lasten biologinen isä. Niin. Ei oltu naimisissa, esiinnyttiin, meillä oli taikashow yhdessä siellä. Ja no sitten tulin raskaaksi siellä ja olimme siis yhdessä kyllä siinä vaiheessa. Ja sitten siis 2 vaihtoehtoa oli, että joko maasta karkottaminen tai sitten vankilaan. Että siellähän ei ole, siis sä et voi olla raskaana ilman, että menet naimisiin tai olet naimisissa. Joten mä sitten sen eka 3 kuukautta siinä sitkuttelin niin, että ostin semmoisen ison timanttisormuksen itselleni, sirkkooni. Se oli iso. Sitten meni amerikkalaiseen sairaalaan ja sitten että nyt me ollaan mieheni kanssa täällä lomamatkalla, vähän pidempi tämmöinen joku työmatka ja nyt mä olen raskaana ja sitten mä pääsin sinne amerikkalaiseen sairaalaan. Maksoin paljon rahaa siitä, että pääsin, tiedätkö, ultraan ja muuten. Joo. Ja sittenhän mä tiesin, että se on niinku tosi vaikea tilanne, että pakkohan sieltä on niinku lähteä pois. Ja sitten siinä sattui, se oli tammikuu 2019, Dubaisiin tuli hirveä lama. Ihmiset kaikki 2019? 2009, anteeksi. Ei kun 2009, anteeksi. Sama vuosi, kun mun poika syntyi. Sitten kaikki työt loppu silloin tammikuussa aivan kuin seinään. Vähän niin kuin korona. Ei ollut mitään, kaikki peruttiin. No mähän olin tullut just raskaaksi ja sitten mä siinä olin niin kuin, että no mitäs nyt. Että se oli tavallaan siis ihan hyvä aika lähteä. No sitten mä en ollut asunut Suomessa 16 vuoteen. Sitten mä soitin Porvooseen ja mulla oli siis asunto Porvoossa semmoinen, missä oli vuokralaisia siihen aikaan. Ja sitten soitin sinne Porvoon neuvolaan. Ja soitin, että mitä mä teen? Mä oon raskaana täällä Dubaissa ja näin. Ja sitten se sanoi se neuvolaan, että kuule, tule kotiin. Sitten mä menin, okei, mä tuun. Nyt mä oon tässä. Kotiin, okei. Nyt mä oon tässä. Sitten se vierähti se 12 vuotta tässä näin. No niin. Nyt jo. Mutta silloin kun mä oon tullut Suomeen jo ennen tätä, mä oon käynyt täällä jossain vaiheessa. Ja ensimmäinen henkilö, kuka on ottanut minun yhteyttä Suomessa mediasta, on arva kuka? Jari Sarasvuo. Ei, Jussi Heikelä. Mitä helvettiä? Joo. Ihan ensimmäinen. Onko näin? On Radio Rockin aikaan, joo. Ja se on ollut ihan ensimmäinen. Mä en tiedä, mistä sä oot mut niinku löytänyt. Se on varmaan, tiedätkö, mä oon ollut jossain, mitäs ohjelmia, Huuma oli siihen aikaan. Joo, totta. Niin, ootkohan se jossain sellaisessa, tiedätkö, nähnyt. Ja sit sä soitit mulle, moi, just Heikelä Radio Rockista, moi, tulisiko haastatteluja. Siis joo. Tällä tiellä. Joo, musta mä olin siellä Dubaissa silloin, ehkä. Joo. Siis tää on ennen kuin mä oon muuttanut Suomeen. Okei. Joo. All right. Hei, yksi sellainen juttu vielä. Hämmästyttävää, siis tosiaan, niin kuin tässä on nyt ilmennyt, tätä kansainvälistä touhua sulla on ollut ja ollaan esiinnytty eri puolella, eri kielillä, niin myös Suomessa, mutta mitä mä olin tässä nyt rakentamassa, kuule? Sä tuijotat mua niin, että mulla ajatus katkee. No mä kohta sanon sen äänet, mitä sä, jos ei tule sieltä, niin mä voin vähän auttaa. Joo, siis jotain mä olin vielä tuosta sun kansainvälisestä, ei kun niin. Sellainen asia, että kun mä oon ymmärtänyt, että sit tämän kaiken lisäksi sä oot juossut triathlonikisoja. Siis semmoinen mini-triathlonin juttuja, joo, kyllä. Mini-triathlonin joo, juttuja. kyllä. En mitään, en. Ei täysmittaista Ironman-kisaa. Ei. Okei, mutta onko toi, kun tästähän voisi saada sen suorittajan
kuvan. Joo. Mutta onko ne on sen verran lyhyt kisoja, että sä et vie itseäsi niinku äärirajoille niissä? En mä triatloni, siis en edes harrasta sitä, mutta siis kyllä mä jos mä teen jotain vaikka urheilua, siis kuntosali, juoksua, tämän tyyppistä, niin kyllä mä oon aika semmoinen sisukas, että periksi ei anneta perkele, että ihan niin kuin loppuun asti. Joo. Että on mulla semmoinen todella... Joo. Että niin kuin esimerkiksi lasisilmämoodi niin sanotusti. Kyllä. Esimerkiksi taikuudessa silloin mä oon kirjoittanut ranskalaisilla viivoilla pari A4. Aina tik, kun mä oon tehnyt. Sitten kunnes mä oon siellä viimeisessä ja sitten mä oon, okei, paperi, roskia seuraava. Että hyvin silleen niin kuin systemaattisesti mä oon niin kuin edennyt monessa asiassa. Joo. Mä muistan silloin, mähän on Selviytyjät-ohjelman fani. Joo. Ja sä siinä Selviytyjissä olit yhdellä kaudella silloin, kun oli Juhana Helmenkalastaja mukana ja ketä kaikkea teitä oli siellä. Niin mä muistan vaan, että sä jossain haastattelussa sanoit, että sä heti sen jälkeen, kun sä tulit sieltä, niin sä osallistut johonkin triathlon-kisaan. Mä ajattelin, että okei, toi on vähän kahjo. Oli ihan kahjo. Mä olin niin jäässä. Se oli, tiedätkö, niin kuin 9 astetta Sipoon rannasta piti lähteä uimaan. Eikä mulla ollut edes mitään, siis joku maastopyörä, kaikki meni siellä, tiedätkö. Mä olin niin jäässä. Ja sit mulla ei ollut mitään, tiedätkö, mä en ole syönyt, siis tiedätkö, mä olin ihan semmoinen niin kuin luuta ja nahkaa vaan. Kun mä tulin sieltä Selviytyjistä ja siis niin kylmä. Ja sitten kun mä hyppäsin sinne veteen, mä tiesin samalla sekunnilla, että ei Noora, huono idea. Joo. Huono idea, joo. No mutta siis kun... Pääsin maaliin. Tätä mä yritän tässä avata, että kun ollaan eri puolilla maailmaa ja keksitään asioita ja sitten yhtäkkiä hei, tää onkin hyvä idea tehdä tämä triathlon-kisa, niin tosiaan toi on sun filosofia, next-filosofia. No, just näin, kyllä, mutta se oli just ehkä Selviytyjen jälkeen semmoinen yli-ihminen olo, että pystyy ihan mihin vaan, tiedätkö. Vähän sellaista ehkä oli niinku. Joo, joka sitten ehkä. Ehkä sitten vähän kostautui. Mä ymmärrän hyvin. Okei, hei ihan loppuun vielä sananen. Tosiaan kiertue starttaa, viimeksi oli loppuun myyty. Nyt jännä nähdä, miten nuo liput menee, mutta ilmeisesti ainakin tätä tehdessä on paikkoja jälleen, mutta sitähän voidaan tietenkään luvata sitten, kun tämä tulee ulos tässä pieni aika välissä. Mutta vielä, te aloitatte Järvenpäästä. Joo, kyllä. Ja mukana on Pete Poskiparta, juontaa, tekee mentalismia, minä, senioritaikuri. Eläkeläinen melkein. Joo, Jay Niemi, saksalainen. Vielä seniorimpi. Tällä kertaa mä en ole vanhin. Sitten tehnyt hienoja illuusioita ympäri Eurooppaa. Taika, hänellä on varmaan enemmän niin kuin nuorison tuntema TikTokissa 500,000 seuraajaa, kuplataiteilija. Lauri Koskinen, jonglööritaikuri, voittanut silloin, Laurilla on 10 Guinnessin ennätystä, voitti viime kesänä Suomen mestaruuskilpailut. Joo, mä nähdään, se vetää niin moottorisahoilla jonglööraa ja kaikkea sairasta. Mä en tiedä, onko Laurilla moottorisahoja. Edellisellä kiertueella oli kyllä, Janne, mutta Ei kun mä sekoitan Janne. Joo. Mutta siis kyllä, ja sitten ketäs päin sanonut, Joni totta kai, ja myöskin voittanut taikuri Suomen mestaruksia ja monia muita mestaruksia. Tosi kova joukkue menossa. Teillä on kova line-appi siellä. Joo. Ja ei mitään, lämpimästi kiitoksia, että sä tulit ja toivon onnea ja menestystä kiertueelle ja sitten sinne Espanjaan uusiin juttuihin. Kiitos, tulehan käymään. Kiitoksia. Kiitos.